Joo, hyvää huomenta kaikille. Olen siis Soili Ojanen ja tulen tuolta Tammelan kunnasta. Ja Tammelahan on tuolla Lounais-Hämeessä, Forssan kupeessa. Ja meillä on tosiaan ollut tämmöinen kumppanuuspöytä nyt siellä sitten kirjaston kehittämiseksi. Eli Tammela on kuntana tuollainen reilu 6000 asukasta. Siellä on leimallista se, että siellä on vahvat kylät ja kylien koulut. Eli tässä reilun 6000 asukkaan kunnassa on edelleen 7 koulua. Tosin 2 on nyt sit saatu sovittua lakkautettaviksi, mutta kova on vääntö ollut. Ja se, että kylät on vahvoja, niin siitä kertoo muun muassa se, että Teuro Kuuslammi-niminen kylä valittiin tänä vuonna vuoden kyläksi nyt tässä just syksyllä. Siis valtakunnallisesti vuoden kyläksi. Ja siellä nimenomaan on puolustettu sitä omaa pientä kyläkoulua. No, kirjastosta. Meillä on kirjastoauto ja pääkirjasto. Eli 2 palvelupistettä. Meitä on 4 työntekijää. 3 on siinä pääkirjastolla ja 1 hoitaa sitten sen kirjastoauton yksinään. Talousarvio on tuommoinen reilu 300 000. En tiedä, paljonko joudutaan karsiin siitä ensi vuodelle. Uhkia on olemassa jopa tuo 22 000, mihin en kyllä tule pääsemään. Sijaismäärärahat on jo aikoja sitten karsittu. Nämä kulttuuripalvelut ja koulutus, muutamia satasia. Mut koulutuksen suhteen meillä on tosi hyvä tilanne sikäli, että meillä on näitä maksuttomia koulutuksia. Kiitos siitä Akelle ja Aville. Täytyy vain yrittää pitää vähän siinä sit sitä niihin matkakuluihin rahoja, niin päästään näihin koulutuksiin, että tarjontaahan meillä on siinä mielessä hyvin. Kirjaston kokoelma on semmoinen reilu 40 000 ja hankintoja vuosittain noin 2 500. Poistettiin viime vuonna koko meidän varasto, luovuttiin siitä, kun oli näitä säästötavoitteita viime vuodellekin. Meillä oli vuokralla siinä pihan toisella puolella sellainen varastotila, niin päädyttiin siihen, että luovutaan siitä. Eihän siitä tullut kuin 2 000 euroa vuodessa, mutta kuitenkin säästettiin sieltä vain joku 200 kirjaa, ja se nyt tuntuu ihan hyvin riittävän. Että lainaus vajaa 80 000, ja auton osuus on meillä todella iso, noin 40%. Eli meidän kirjastoauto on tosiaan semmoinen tosi toimiva. Meillä on ollut ilo saada sinne todella touhukas ihminen. Meidän Hessu on aivan mainio suosittelija ja hän saa kaupattua niille asiakkaille niitä. Ja kun meillä on nämä kyläkoulut ja päiväkodit siellä kylillä vielä, päiväkotiakin taitaa olla 2-3 siellä, niin sitä kautta tulee, että ne kyläkoulujen oppilaat on hyvin rutinoituneita kirjaston käyttäjiä verrattuna niihin kirkonkylän, jotka ei ollenkaan yhtä aktiivisesti käytä, kun ei niiden luokset tulla, vaikka ne kävelymatkan päässä onkin kirjastosta. Fyysiset käynnit on meillä aika huono, 5, jotain per asukas vuodessa, mutta siihen tässä jatkossa ehkä löytyy selityksiä. No sitten me ollaan osa lounakirjastokimppaa. Meillä on hyvin paljon yhteistä, että kirjastojärjestelmä, asiakas- ja aineistotietokannat, käyttösäännöt, maksut, kuljetukset kirjastojen välillä, e-aineistotkin on yhteisiä, nettisivut, lukudiplomit ja monet muut hankkeet on tehty yhdessä vuosien varrella. Eli tähän kimppaan kuuluu Forssa, Huppila, Jokioinen, Tammela ja Ypäjä. Täällä onkin paikalla Kaisu sieltä Jokioisilta ja Humppilasta Taija. Tärkeitä pienen kirjaston kannalta tämä lounakirjastokimppa, että meidän johtajien tämmöinen kollegiaalinen tuki on tosi tärkeää. No, toiminnasta ihan tämmöisiä suuntaviivoja, että sieltä kylien kouluilla ja päiväkodeilla todella täällä meidän kirjastoauto Ilveksellä kuljeskellaan. Siinä on muuten Petra Heikkilän kuvitus tuossa kyljissä. Sen verran vanha sekin on, että nyt uuttakin täytyy jo miettiä, että miten me saadaan se hankittua. Tarkoitus on edelleen uusia kirjastoauto. No, meillä on perinteisiä satutunnit joka viikko. Eskareille järjestetään kirjastoleikkiä. Se on se hetki, jolloin kirjastossa saa huutaa. Me ollaan sovittu näin.
Kirjavinkkausta. Kouluilla käydään säännöllisesti kirjavinkkaamassa. Kierretään ne kaikki koulut. Siellä käydään sillä tavalla, että esimerkiksi tänä syksynä vitoskutoset ja keväällä ykköskakkoset ja semmoisella tahdilla. Lukupiiriä mä siellä pyöritän. Ja meillä on tämmöisiä kuin Mikaelin tapahtuma nyt ensi perjantaina. Koko kylällä tapahtuu kaikenlaista. Seniorisurfissakin ollaan taas mukana ja tämmöisiä tapahtumajuttuja sitten. Erityistä meillä on se, että me myydään kuntosalikortit kunnan kuntosaleille ja lainataan frisbeegolf-kiekkoja, tämmöistä pientä erilaista. Mutta sitten tullaan näihin haasteisiin. Se on se meidän tila. Eli meillä on 300 neliöä tilaa suosituksen mukaan, kuten tiedätte, 100 neliöä 1000 asukasta kohti, niin pitäisi olla noin 600 neliömetriä kirjastotilaa. Mikä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole minkäännäköistä kokoontumistilaa siinä mitään, mikä ovella voisi sulkea. Ei näyttelytilaa, paitsi ne pankkisalin ikkunat ulospäin. Esiintymistilaa, nuorten tilaa, työskentelytilaa. Eli kirjastolain se, mitä siellä nyt lukee sitä työskentely-, opiskelutiloista kirjastoissa, niin sehän nyt ei ollenkaan toteudu, eikä varmaan se kokoelman esillepanokaan toteudu kirjastolain mukaisesti. No, tässä on tämmöinen historia, että vuonna 2011 meillä valtuusto päätti, että rakennetaan se kirjasto kunnantalon jatkeeksi, ja päästiin sitten tosiaan sinne listoille silloin, kun oli näitä erityismäärärahoja rakentamiseen vielä. Päästiin listalle heti, kun anottiin vuodelle 2016, mutta sitten se valtuusto perui sen päätöksensä. Valtio-osuutta olisi sen laskelman mukaan tullut yli 700 000, mutta ei vaan kelvannut kunnalle. Mä arvaan, harmittiko, voitte kuvitella. No, tämmöinen tilanne tästä sitten eteenpäin. Eli tämä on nyt se meidän nykyinen tila. Tämä on ollut osuuspankin ja postin tiloja. 94 vuonna tämä on tullut kirjastoksi. Hyvähän tässä on, että tämä on esteetön kuitenkin tämä kulku, mutta parkkipaikka on ihan onneton ja todella ne neliöt on aivan riittämättömät. No, tätä taustaa vasten sitten meillä kunnassa esiteltiin tällaista kumppanuustyötä. Ja sitten se tuli kunnan strategiaan, että kumppanuustyötä kunnassa tulisi harjoittaa. Ja siinähän on taustana tämä kuntalaisten osallistaminen ja kirjastolaissakin se tulee esiin, että kuntalaisia pitäisi osallistaa tärkeiden kirjastoa koskevien päätösten valmistelussa. Sivistyslautakunnassa se oli viime vuoden lokakuussa, päätettiin perustaa kumppanuuspöytä. Sitten meillä oli tammikuussa tällainen avoin ideointitilaisuus. Kutsuttiin avoimesti tuollaisella mainoksella, mikä tuossa näkyy. Ja sitten myöskin kutsuja lähetettiin semmoisille asiakkaille, joita tiedettiin olevan aktiivisia. Ja lautakunta valitsi edustajansa ja siellä oli yhdistyksistä väkeä ja kunnan henkilökuntaa myös kouluista ja päiväkodista ja näin. Meillä oli noin 4 teemaa, mitä me sitten suunniteltiin siihen etukäteen, että mitä voisi niin kuin miettiä. Eli se tila-asia, mutta ei haluttu siihen pelkkään tila-asiaan sitä lukkiuttaa sitä keskustelua, että ajatteltiin, että yleisesti kehitetään kirjastoa. Että se on niin kuin ehkä vaikka myönnän, että omassa mielessäni se tila oli se tärkein asia. Mitä toimintaa kirjasto on sitten nuoret, jotka me tavoitetaan tosi huonosti, kun ei heillä ole mitään omaa nurkkaakaan siellä. Ja sitten toisaalta, miten kirjasto jalkautuu. Tämmöisiä teemoja siellä pyöriteltiin. Tämmöistä lappusysteemiä 4 ryhmässä kierrettiin. Ja se oli tosi kiva tilaisuus, että ihmisiä oli yli 30 nyt ainakin oli, että kunnanjohtajakin tuli paikalle. Ja todella tässä avoimessa ensimmäisessä tilaisuudessa sitten valittiin se varsinainen kumppanuuspöytä. Me saatiin siihen 16 jäsentä. Ihan vapaaehtoisperiaatteella muutamaa miestä täytyy vähän houkutella, että tulisi miehiäkin eikä vaan naisia kaikki. Pari nuorta ja yksi lapsikin äitinsä kanssa siinä sitten, kun me ollaan myös Unicef lapsiystävällinen kunta, niin pitää muistaa, että nämä lapset ottaa huomioon näissä päätöksenteossa. Ja tärkeä yhteistyökumppani oli Elina Leppänen, joka on
kyläasiamies. Hän nimenomaan esittelikin kunnassa tätä kumppanuustyötä alun perin ja hän sitten osasi viedä tämmöistä eteenpäin. Tämä pöytä sitten kokoontui 3 kertaa tehdäkseen sen esityksen sivistyslautakunnalle. Ja äkkiä tuli esiin se, että jotta niitä palveluita voisi kehittää, niin tarvitaan paremmat tilat. Ja juuri näiden kirjastolain sotekin korostaa jatkossa sitten kirjaston roolia sivistyspalveluna kunnassa. Ja toinen peruste oli se, että kunnan talo on oikeasti vielä vajaa käytössä. Niin esitykseksi tuli sitten tällainen, että sivistyslautakunta esitti, että kirjasto siirtyy kunnan talon ensimmäiseen kerrokseen, siis nykyiseen aulatila- ja teknisten palveluiden osaan vuoden 2020 alusta. Että se varustetaan omatoimikirjastoksi ja että kunnanhallitus sitten tekee päätöksiä asiaan liittyen. No sitten tämä kumppanuuspöytä oikeastaan, mikä se sitten on, niin mä sitä vähän tässä vielä. Mä itse koin sen hyödyksi nimenomaan siis sen, että mulla oli tämä asiantuntijatyöpari tässä, tai meillä kirjaston väellä. Ja sitten saatiin koolle niitä ihmisiä, täytyy oikein poimia niitä ihmisiä, sitten itsekin miettiä, että ketkä vois olla niitä, ja sitten tietysti tuli muutenkin, jota se kirjastoasia kiinnostaa, että kun aina joku siinä tiskillä sanoi, että voi voi, kun te ette saa sitä uutta tilaa, ja kyllä tämä tarvitsisi, ja niin edelleen. Niin sitten otettiin niitä hihasta kiinni, ja on ihana olla semmoisten ihmisten parissa, jotka sitä arvostusta sille kirjastolle osoittaa. Ja tästä kautta sitten syntyi myös tämmöinen kirjaston ystävät ryhmä, tai se kumppanuuspöytä esitti, että jatkossa voisi olla tämmöinen ryhmä, joka toimii sillä, että yhteistyössä kirjaston kanssa sitten kehittää sitä toimintaa, ja vaikkapa yhdistyksiin on yhteydessä, ja sitä kautta sitä oheisohjelmaa ja sellaista toimintaa. No se, että päättäjät kokee, että kuntalaisia on nyt kuultu, kun tämä kumppanuuspöytä on osallistanut niitä kuntalaisia. Niin ne ottaa tämän asian vakavammin, että jos me viranhaltijat koko ajan toitotetaan, että kirjasto tarvii lisää tilaa, kirjasto tarvii lisää tilaa, niin se ei ole niin kuin sama asia kuin että se tulee sieltä kuntalaisten esittämänä se asia. Ja sitten tämä ideointi tuo näihin toimintoihin sitä näkökulmaa, kun joku sellainen ihminen, joka ei ole kirjaston sisällä tai kirjaston työntekijä, tai edes mikään sivistystoimen työntekijä, niin tulee ajatelleeksi asioita vähän eri tavalla, niin sitä itsekin havahtuu. Kuinka hyvin tuo nyt näkyy. Tämä on nyt sen Elina Leppäsen, tai tuommoinen Maijanen ja Haikara on tämän tehnyt, mutta Elina Leppäsen kautta sain tämmöisen dian, jossa niin tavallaan, mitä se kumppanuus nyt sit oikeastaan on. Niin tällä tavalla, että yhteistyö, aiemmin on tehty yhteistyötä, yhteistyötähän tämäkin tietysti on. Sitten on puhuttu verkostoista ja nyt tämä kumppanuus on tuollainen muotitermi, että tässä ollaan niin vähän syvemmällä ehkä siinä yhteistyössä kuin tekemällä vaan perinteistä vanhaa yhteistyötä. Mutta rajathan on hirveän epäselviä. Mutta idea olisi, että se synnyttää sisäarvoa kuitenkin kaikille osapuolille ja resurssit täydentävät toisiaan ja niin edelleen. Jaha, onko minulla täällä joku tyhjä dia? Eikö toi avautukaan tämä? Ja nyt se tulee vaan hitaasti. Joo, tämä Elina nyt teki tämmöisen. Elina teki, mä viime vaiheessa lisäsin tänne, että se ei näköjään aukeasta. Aha. No niin onkin. Joo. Eli Elina mallinsi tavallaan tämän meidän kumppanuuspöytämme sitten tällaiseksi. Olikohan tuossa vielä, oliko se joku vielä? Joo, näin on. Eli on ongelma, johon pitää tarttua. Meillä sivistystoimessa mietittiin, että kun sitä kumppanuustyötä esiteltiin kunnassa, että tämä nyt on se meidän kipukohta, tämä kirjastotila tai kirjaston kehittäminen, niin sitten lähdettiin sitä avaamaan tai miettimään, että jos tämä olisi se väline, millä päästä siihen paremmin kiinni. Sitten kootaan se kumppanuuspöytä, sovitaan resursseista, ketkä toimii työrukkasina. Sitten
mietitään, että mitkä on ne asiat, mitkä halutaan ratkaista. Meillä se oli oikeastaan sit se, että me mietittiin ne asiat, se tila ja toiminta ja jalkautuminen ja nuoret. Ja sitten kerätään niitä avoimessa yleisötilaisuudessa niitä ideoita. Sitten tämä arvioidaan, ryhmitellä ideoita ja muotoillaan toimenpideehdotuksia. Tämä oli nyt sitä kumppanuuspöydän varsinaisia kokouksia, jossa sitten tämä asia, niin kuin, tämä oli sitä varsinaista juttua, mitä sitten se kumppanuuspöytä teki. Ja sitten ne esiteltiin tosiaan meidän tapauksessa lautakunnalle ja viestitään näkyvästi, joo, me päästiin Forssan lehteen tämän asian kanssa toki. Mä tein blogiinkin, kun meillä on lounakirjastojen blogi, niin sinne en tiedä, lukeeko sitä kukaan, mutta kiva. No niin, joo. Ja sitten lopuksi arvioitiin ja juhlittiin, eli meillä oli semmoiset loppukahvit siinä sitten. Muuten nämä kokoontumiset oli ihan, ei mitään tarjoiluita, että sovittiin alun perin niin. Lopuksi on lupa vähän juhliakin. Ja sitten vielä tämmöinen, että missä nyt mennään tällä hetkellä, niin 3.9. tosiaan kunnanhallitus käsitteli sen sivistyslautakunnan esityksen. No, sehän tuli sieltä uudelleen valmisteluun. Kustannuksia pitää tarkemmin selvittää. Ja sitten eilen, ei kun, siis maanantai-iltana oli kunnanvaltuuston iltakoulu, jossa tämä oli yhtenä asiana. Sitten esittelin taas, minulla on kunnan sisällä hyvä työpari ollut sitten meidän kaavoittaja, joka on arkkitehtikoulutuksesta, ja hän sitten taas on niin kuin ollut se, joka on esitellyt tätä tilaa sinänsä, mihin se on tarkoitus tehdä. Niin esittelimme jälleen tätä. No nyt on sitten yhtenä vaihtoehtona taas tullut, kun siellä koulukeskustakin mietitään uusiksi. Ja pitäisikö kuitenkin selvittää sekin vaihtoehto, että laitettaisiin sinne koulukeskuksen yhteyteen. Mutta sitten se taas viivästää aikataulua ainakin 2-3 vuodella. No toi kunnantalon tilahan on sillä tavalla haasteellinen, että siinä on aulatila, sehän on läpikulkutila, kulunvalvonnan näkökulmasta ehkä hankala. Kirjastoauton paikka pitää löytää sitten. Sitten tarkoitushan siinä on, että neuvontapisteet yhdistetään. Kunnantalolla on yksi kirjasto ja kunnantalon yhteinen neuvontapiste. Mä oon laittanut vielä aulan matala kalustus, tarkoittaa sitä, että se aulatus on Arto Sipisen suunnittelema rakennus, on tietyn tyyppinen, niin sitä ei voi kalustaa kauhean korkeasti, se tukkii sen tilan, että semmoisia haasteita. Mutta lähinnä mua toi kulunvalvonta askarruttaa, varsinkin kun silloin Kouvolan koulutuspäivässä tämä Lahden ihminen, jonka nimeä nyt muista, niin puhui juuri siitä, kun koulujen yhteyteen niitä lähikirjastoja siellä tehdään tästä aulatilasta, että ehdotetaan, että kirjasto on aulassa, että eihän se toimi. Niin saa nähdä, jos tähän päästään, niin että kuinka toimii meillä. Tämä on semmoinen kumppanuuspöytä, oli siellä kunnantalollakin kokoontumassa, niin muutama, ei siinä ole kokonaan, koko pöytä lähimainkaan, mutta tämä olisi se tila sisältäpäin oven, etuoven sisäpuolelta kuvattuna, että saapa nähdä, elämme jännittäviä aikoja, että päästäänkö eteenpäin tässä asiassa, mutta mä koin ainakin vahvasti, että me päästiin ainakin selvästi niin kuin askel eteenpäin, kun tämä kumppanuuspöytä tätä kehittämistä mietti. Tuli selvä esitys ja kuntalaisten tahtokin siinä esiin. Kiitos.